Se on Mäkki täällä, terve tänään. Tänään käymme vähän tsiigamassa, minkälainen Tradesoft on kaupaltaan. Tästä tullut yliopiston kadulla. Mihin kautta se menee? Pyssyseinä. Ensimmäinen iso asia, mitä näkyy, kun tulee liikkeen puolelle. Sen jälkeen lähdetään kierroksittain päivittämään, eli ensin varusteet kuntoon. Eli kun on varusteet kunnossa, niin sitten löytyy tuosta myymälätiskien takaa yritysosat. Sen jälkeen backupit ja niille tarkoitettu liikkeelle. Sen jälkeen paineilmakoneistot ja taksisiväkin hommat. Ja niin sanottu uutuushylly kautta varuslöytönurkka. Uutuushyllyssä tällä hetkellä isona mittaerto. Käytännössä sitten ollaan tehty se päätös, että mikä pyssy on se, millä lähdetään pelaamaan. Totta kai siihen täytyy saada lippaita ja lisää varustetta. Mahdollisimman paljon koitetaan saada aina esille. Vektorhoppiksi, eli sopii tuliasepuolelle. Sen jälkeen kiinatavara, eli ACM, V-Dragonit, Pekadilta tulleet, mitä näitä on. Sen jälkeen lippaista seuraavat on oikeastaan hihnat, taskut, liivit. Liiveihin kaikki liittyvä, eli karbiinihaat, paragordi, naamiokääreet. Kaikkia löytyy. Ja sen jälkeen hypätään sitten taas. Löytyy maastopukut ja kypärät, päähineet, lasit. Varmasti jokaiselle sopii. Voitetaan. Teillä on tässä kaikki nämä aseet, mitä tässä on. No esille ei tietenkään saada kaikkia. No ei tietenkään. Sitten verkkokauppa, kaikki mitä siellä on, niin on tässä sitten kans myymälän puolella. Siinä kohtaa, jos ei hyllyltä löydy sopivaa, niin tsekkaa meidän verkkokaupan puolelta. Jos se näyttää, että saldoissa on, niin tuolta takaa se sitten löytyy. Esille koitetaan pitää mahdollisimman paljon tuolla niinku eri malleja. Just, että siinä on mahdollista, ettei se ole pelkästään kolttia ja AK-ta koko seinä, vaan siinä olisi mahdollisimman paljon just erilaisia M14, G36, P90, tarkkuuskiväkiä, sähkötoimista, kaikenlaista. Mahdollisimman monipuolisesti koitan. Kysymys. Mikä tekee teistä Suomen parhaimman asut-liikkeen? No tietysti asiantunteva palvelu. Meillä on kaikki, ketä töissäkin ollaan, niin ollaan harrastajia kaikki. Kaikki kiinnostaa vähän eri jutut. Toiset tykkää enemmän tästä kiertopuolesta ja toiset sitten taas esimerkiksi meikäläinkin toi virityspuoli. Sitä kautta, jos on pyssyllä ongelmia, niin varmasti onnistuu. Jos on varusteessa vikaa, onnistuu. Kiitos.